mun ensimmäistä videota. Mun pakkaus vielä aika pahasti kesken, joten mä teen tästä vlogista aika semmosen ytimekkään, mut sisällöltään semmosen täyteläisen. Tää ensimmäinen video tulee olemaan semmonen niin sanottu promovideo, jossa mä kerron minkälaista videota mä tuun tekemään ja mihin mä lähden vaihtoon. Ja niin, elikkä aiheeseen. Mä lähden vaihtoon 4 päivän päästä lentokoneella New York. Mennään aluksi Tukholmaan, sitten Tukholmasta New Yorkiin. Sitten New Yorkissa me ollaan joku 3 päivää, 3 yötä. Ja sen jälkeen mä lennän lentokoneella Arizona mun lopulliseen sijoituspaikkaan. Mä käyn siis sen vuoden USAssa koulua ja asun USAssa, en tule kertaakaan käymään Suomessa takaisin. Ja tänä aikana mä aion kuvata koko vuoden tietyn väliajan videoita eri aiheista. Siis kuvaan videoita koko vuoden tietyn väliajan eri aiheista. Kaikkea mielenkiintoista. New Yorkista tulee varmaan aika siisti video heti ekana. Ja niin. Luonaa, kyselkää kommenteissa. Kysymyksiä voi kysyä myös someissa, ehkä Snapchatissa. Mä laitan somet näkyy videon loppuun. Ja sitten mä teen todennäköisesti näitten kanssa yhden videon. En ole ihan varma tykkääks ne. Kokeillaan. Sitten tulee aika hauska video todennäköisesti. Ja anna kommentteihin joku hyvä kyssäri vaihtovuodesta. Kiitos oikein paljon, jos jaksoit seurata tähän asti. Supatkaa, liiketkää ja seuratkaa mun vaihtovuotta. Me nähdään ensi videolla. Moi!